Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Vauhdilla matkaan 3 Mokomani. Mokomani ottaa kärkipaikan laukkanumerolle 6 Yllin Kyllin. Laukkanumerolle 7 Kromi. 1 Noriko johtavan takana 2 Vaiva toista rataa pitkin lähinnä 4 Saaga S. Laukkanumerolle haparointinumerolle 10 Jokivarren Kunkku, mutta jatkaa askelillaan ja ulkoratoja pitkin kohti kärkeä. Nyt laukkaa kärjestä 3 Mokomani. Paljon haparointia laukkoja ensimmäisellä puolikkaalla 1 Noriko. Jani Ruotsalainen ottaa joukon komentoonsa. Ulkoa tulee 10 Jokivarren Kunkku kolmannen kautta kohti kärkeä. 2 Vaiva on siirtynyt johtavan kantaan. Avauspuolikas mennään numeron 1 Noriko johtaessa 26-0. Ei johda enää, sillä 10 Jokivarren Kunkku prässää itsensä kärkipaikalle. Jokivarren Kunkku Ari Moilanen johtaa Savon Voiman Savo-ajoa. 1 Noriko johtavan takana, 2 Vaiva jonossa kolmantena, 5 Poken Viasko jonossa neljäntenä, toista rataa vetää 4 Saaga S perässään 8 Helmen Vili. Kolmas ulkona on laukkansa paikannut 3 Mokomani, sitten sisärataa pitkin 9 Suikun Rilla, sen tuntumassa 12 Virjori, 6 Yllin Kyllin, 7 Kromi ja 11 Siirin Älli tulevat hännille ja Siirin Älli nousee nyt toiselle radalle. Etusuoraa tullaan Jokivarren Kunkun tahtiin. Rinnalla on 4 Saaga S. Kilometrin väliaika pallulta kellotettuna on 26.5. Reilu kierros matkaa maaliin Savon Voiman Savo-ajossa ja Jokivarren Kunkku johtaa joukkoa rinnallaan 4 Saaga S. Toinen ulkona 8 Helmenvili, kolmas ulkona 3 Mokomani, neljäs ulkona 12 Virjori ja viidenteen ulos on edennyt 11 Siirin Älli. Lähinnä johtavaa sisällä 2 Vaiva, ei vaan 1 Noriko, kolmas sisällä 2 Vaiva, neljäs sisällä 5 Poken Viasko, viides sisällä 9 Suikun Rilla, kuudes sisällä 6 Yllin Kyllin ja sitten 7 Kromi. Ratkaisun tekee hallitseva Ravikuningatar numero 3 Mokomani lähtee vetämään kolmannen radan letkaa. Perässä tulee kuin liimattuna 12 Virjori, 25-0 on kolmannen puolikkaan väliaika ja Virjori kääntää neljännelle. Loppukaarteeseen vie porukan numero 10 Jokivarren Kunkku. Rinnalla runtaa 4 Saaga S. Mokomani ei kolmannella saa otetta. Virjori tulee neljättä rataa pitkin. Sisällä 1 Noriko. 2 Vaiva on jäänyt mitan verran. Toista rataa pitkin Helmen Vilja. Loppukaarteessa ollaan Jokivarren Kunkku Ari Moilanen kärjessä. Sen ulkopuolella on 4 Saaga S. Kolmannella sitkeästi Mokomani, joka ei suinkaan ole antautunut. Neljättä rataa runtaa 12 Virjori ja nyt tullaan suoralle. 10 tonni odottaa voittajaa maalissa ja Jokivarren Kunkku johtaa ja hallitsee tilannetta. Jokivarren Kunkku karkaa, Saaga S on sitkeä kakkonen, Helmenvili ulkopuolelle ja on kolmantena. Voittaja on numero 10 Jokivarren Kunkku. Viimeinen puolikas 23-0.